Eine Qual. Vittu! Spike down. Ai niin, mulla oli spike lossi puu. Mulla on 40 enää HP. Mä en osu sitten. One enemy remaining. Omentua takan. Ah, niitä spawnissa, sori. Vaan sanoin, tuol takaan. Minne mä katoin? Tuol takaan, eikö sä ymmärrä? Selkeet. Kekolla on vielä PTSD, kun me palattiin paladin. Se mä sanoin vasemmalla, kun mä katoin taaksepäin. Sitten Kekko katsoi eteenpäin. Oh, no. Vaan tos lähen. Vittu mä tapoin joku mun myrkyillä. Oho, sorry. Onks takan joku? Länttää. Saataks me? Ei. Mä en tiedä miksi toi heilu toi chatti sinne vitusti. En mä tiedä. Miksei se otti spikein? Jos ei se tullu sinne saitille. Ei näköjään, vittu mikä mulla. Netti näyttää jollain vitu kalalta, kun kattoo sitä. Vitu reisi. Tova saitin. Vittu men! Mä en liian syvään. Just plant! Ai niittu, siinä on pieni väli. But I was never scared of the dark. No, tarvii mun kohdassa. Ai, okei. Tere! Tere! Pitkään. Ah, ii, uu. 105, sova. Shit.
ready. I go fast. Jaa. Ostetaanko nyt me... on rahat loppu. Okei, ostaa vähän. Voin ulttaa. Ulttaa. Haluaisin mennä tänne B:lle. Joo. Meillä on ehkä oppirahat, mutta joo. Mä voin beittää toi eka osuman slaidil. Joo. Siellä on sova. Joku tulee takaa. Ei kun ei kukaan. En mä tiedä. Joke's over! You're dead! Hello. Ai vittu, takaa, takaa. Voi little puppy! Tarviiks sä ruusu Spectre? Mä oon tossa Spectre. Ok, annatta. Ei, et siinä ois skinny. Se on sulla nyt. Mä lähden midist, kun mulla on nyt ulti. Et kun mä... Vittu jetilo pommi! No kai mennään alle. There. Mikä tilanne siellä? 2-3. 2-3 on tilanne. No voi. Joo. No mä oon kaikki spawnis, vikat spawnis, vikat spawnis. Vaan plänttää, vikat spawnis. Voi vittu. Sama saitin. Voi vittu, näytti pahalta. Onks niillä jotain pyssyköitä? Voin menehtynyt ottaa sitä. Kukki, kukki, ykki, kakki, kokki. On meni jotain äidit rahat. Oho, mikä rikas mulu. Jos mennään midistä, jos me kestää liian kauan, niin mennään A:lle. B on liian paha choke. Choke's over. Jos me kestää liian kauan. Tänne pitää vähän niinku vaan tulla. Oikein. Mä katson rotaatio. Ai niin vittu, mä olis paikki. No vittu, se tuli vedestä tietenkin. Tulee takaa kylkeen. Phoenixit. Reloadin. Tää olit heal itteet. Fuck. Kuka vittu menee sieltä vedestä? Nähtävästi joku. Joku menee. Omen käytti äsken 800. Onko se tosissas? Haluatko sä ruusu aseen? Mulla on kyllä se. Okei, okay. No mennään tänne. Mä olen rikas. Mennään alle. Mä clearaan ton. Ainakin yritän clearaa ton midin teille. Ton linkin. What's this? Satchel out! Sehän ampui hyvin päähän. Tällä kertaa. Reina linkis, sillä on ulti päällä. Vittu! Last player standing.
Mä en ymmärrä, miksi tää pysyy tälleen täältä takaa. Se ei kurkkaa tonne spawniin. Kun kaikki on tyyli nähty. Niillä on kyllä aika hyvin näitä oppirahoja. Ja chamberillakin on vitulti. Oi saatana. Voi voi voi. Pitäisikö tää ottaa ekona? We go. No mun ei tarvii, mulla niin paljon rahaa. Go go go! Joke's over! You're dead! Vittu, osu sitten pää. Mä vittu osuin monta kertaa vittu sitä hihaa, mutta se vittu hiha ei taaskaan vittu mikään hitbox. Kusetusta. Sun viimeiset sanat hävis Odinin sisään. Mitä? Aika tyly. Voitko sä ruusu ottaa pommin? Sulle ei vee ultii. Sä saat meidän toinen pommin tänne. Kiitos, kiitos. Switch it up, just for fun. Katsotaan saaks me tätä alat. On ollut vittu vandalimais shieldi. No, ehkä toi matron avaada. Ota toi orbi, niin saat ehkä ulti, jos saat vielä tapo. Puolustus voittaneen mappi. Ei kiitos. Ah niin totta. No vittu mä oon. En mä voi enää vaihtaa. Mä en tiedä nästiks mä voinko sen. No me voidaan kolmen raudin päästä asuun voittaa. Tätä yksi reinaa. Ei hiilan, mun mielestä. Ei ole ulti. Nyt sillä ulti. Oliko se vasen vai oikein? Oikee, oikee, oikee. Se on linki. A-linkis. Osu oikee. Mitä vittuu, mihin se on hävis? Linkis, oi. Ota se ase. Nope. Okay. Ota se ase vaikka. Tai se ei sun periaatteessa tarvi, kun se on kautta. Ota vaikka Spectre takas. Ei jää treileen. Voit spämmää niin paljon kuin alu. Sos! Voit spämmää sinne. No niin hyvä, voit. Sä voit spämmää sinne, joo. Ei tässä siihen molo. Siihen se spike. Se on ylhäällä. Älä lähetä sitä moloa sinne ylös, vaan sun pitää heittää moloa siihen spikeille ja kattoo sinne ylös. Last round before the switch. Last round before the switch. Mulla on kaveraa. Toi jetti vois ostaa sulta tuohan se. Se ei täysi siellä. Se ei ymmärrä. Ah joo. Oho! Jos te menette B:lle, niin mä clearan linkin. Mulla on ulti.
Let's play. Varmaan mennä pelkoon. Vittu 147 Phoenixiin midis. Out of charges. Message sent. Tämä peru tätä. Tee, mitä se tekee? Michael Jackson. Merusu, merusu. Pukko käteen, pukko käteen. Ette menee niin paljon edes. Mä haluan jäädä. Just siihen. Mene. Läntä vaan. Joo, default läntä vaan. Se ei suojaa sua tosta. Joo, siihen smoke. Nyt vaikka sen kavi. Ne kuulee ääni. No vittu, siitä näkyy. Ups. Se ei tuo ihan hyvä. One enemy remaining. Omen tuli meidän spawnin suuntaan. Okei. Okay. Amen. Laitetaan mollon siihen pommille. Poison ore emitting. Jep. Mut se joutuu kyllä clearassut. Se ei pääty tosta läpi. Heitä uusi mollon siellä. Okei, nyt oikee. Poison's off. Switching sides. Onks se kerttu täällä? Se varmaan lähti itse ne jälkeen. Meni ite oman reitidiä. Nolla yksi ja... Pikerus. I get really good and I become a counter strike. Ai loppuks tää? Joo. Oho. Surrenderatti 5-7 tilanteessa. Aa, no voi kakka. Ei tässä. Oli 0-1.